Moikka! Täällä on Tampereella yrityspäivät ihan kohdalla. Kehtaako kysyä, oletteko osallistumassa Tampereen yrityspäiville? Joo, kyllä. Ollaan täällä. Oletteko opiskelijana vai satunnaisena tutkijana tai Mä oon osallistujana? alan yrittäjänä tässä. No saako kuvata ja pistää esittelyn nettiin? Joo, saa. Selvä. Itse olen tällainen, miten sanotaan, humanisti, joka seuraa yhteiskuntakriitikkona erilaisia tapahtumia, niin mielelläni osallistun yhteiskunnalliseen keskusteluun ja haastattelen ihmisiä. Joo. No, eli voitteko esitellä, miten teette tähän yrityspäiville, että mikä teidän toimialanne on? No, siis rakennustöitä teen, yritykseni tekee ja tehdään ihan, korjataan vanhaa, rakennetaan uutta. Ja... Onko teitä niin kuin tiimi vai oletteko yksin vai? No tällä hetkellä on ihan pienellä porukalla. Onko käteishinnoittelu vai annatteko maksuaikaa? Kyllä annetaan maksuaikaa, että ihan Luottotiedot tarkistetaan? No, jos tarve on, niin tarkistaa, että lasku kirjataan ja siinä on sitten maksuaikaa. Joo. No, nykyaikana tällä ei voisi antaa yliopiston tutkijan näkökulmasta, että maksuaikoja ei kauheasti kannata antaa, jos ei ole maksutietoja tarkistettu, kerta kusettamisen vaara on ilmeinen monellakin alalla, että on, joo. Tutkijan näkökulma, jos näin sallitaan. On jo tietysti. Nykypäivänä on ajat, mitkä on. Voitteko kertoa tarkemmin, minkälaista korjausrakentamista tai muuta katto? No korjausrakentamista, niin just korjataan vanhoja kattoja. Näyttäkääpäs piruttaa työmiehen käsiä, että onko tänä päivänä minkälaista... Näytäpä toista käden selkäpuolta. Tänään on tehty ilmeisesti jotain maalaushommia vai? Tänään on maalailtu vähän jo seiniä. Selvä, eli tänäänkin työmiehen maanantai taustalla. No, joo, kyllä. Onko mitään terveisiä asiakkaille? Minkälaiset asiakkaat on tervetulleita? Onko köyhä rampa, rikas rakas käteisellä? Ei, kaikki on tervetulleita asiakkaita. Miten teidät tavoittaa? Pistetään tätä nettiin, yhteystiedot tähän videolle? Tavoittaa ihan tietysti netin kautta voi jättää yhteystiedot kotisivuille ja sitten puhelimella tavoittaa. No, jospa mä teen niin ystävällisesti, että pannaan tähän videolle teidän puhelin ja sähköposti, niin tavoitettavuus on tämän haastattelun perusteella sitten ainakin yksi väylä. No kyllä. Ja kertokaa vielä yhtiön nimi ja oma nimenne. Joo, eli mä oon Ville Raittila ja yrityksen nimi on Rakennusliike Pimarak. Tampereelta. Joo. All right. Tehdään tästä herralle yrityspäivien kunniaksi esittelyvideo. No niin, joo. All right. Morjes. Morjes.